No niin, ja hyvää päivää. Se on ensimmäinen kanavauudistuksen jälkeinen Mega Napa 10. Ja meillä on täällä, olkaa nyt hiljaa siellä. Ja meillä on täällä neiti X Piippolasta, ja eiköhän se ole ensimmäisen kysymyksen paikka. Millaista yöasua käytät ja näetkö paljon unia vai kuorsaatko kännissä? Eli miten paljon käytät alkoholia? Eli millainen on naisihanteesi vai oletko A. lihava vai osaatko kieliä? Että sujuuko ruokalistan tilaus, jos olemme eksyneet? Osaatko korjata vuotavan hanan vai oletko homo? Niin että mikä on horoskooppimerkkisi? No niin, sepä oli olennainen kysymys. Ja otetaanpa ensiksi herra A. Mitä vastaat? Suun kautta ja sisäisesti. No entä herra B. Hiirolasta? Minä ottaisin Dostojevskin sota- ja rauhaklassikon. No mitä vastaa herra C. Karstulasta? Todennäköisesti lähtisin pakoon. Joo. Entä Tampereen kundi herra D? 8848 metriä merenpinnasta. Aivan. Ja sitten Tuusula, Sanaseppo herra. Ei, en oo. Entäpä herra F. Sulkavalta? Mitä sanotte tuon kysymys? Ei, en ole. Ja herra G. Kurusta. Kyllä se televisiota katsellessa sujuu. Ja herra H. Iittalasta. Itse en harrasta arpapelejä. Entä herra I. Helsingin seudulta? Parvekkeella käy oksentamassa. Ja Honkajoen pastorismies herra J. En pidä sellaisesta räämiinä-musiikista. Entä Ulvila herra K. No, sormella koitan ensiksi. Ja sitten taitakin olla Padasjoen oman pojan herra L:n vuoro. Miten on? Jaa. No siinä vasta oli vastaus. Hiljaa siellä. Onpa siinä nokkela poika. Ja herra M. Kauhajoelta. Jotain semmoista vihreää hyhmää, semmoista tahmeita. Aivan. Entäpä herra N. Varkauden tienoilta Raahesta? Rehellisyys, huumorin taju ja harvinaisen kova piereskelemään. Haluatteko kuulla? Ehkä ohjelman jälkeen lisää. Tässä meinasi herra O. jäädä välistä. Mitäs Pielaveden vastaa herra O? Siniset. No entäpä herra P. Sodankylästä? Onko siellä niitä saksalaisia vielä näkynyt?